Kun kiinnitin valokuvan ilmoitustaulun akryylilasille, N laskeutui hiljaisuus. Ei se hiljaisuus, jonka vuoksi muutin teenne 3 vuotta sitten ei. Tämä oli hiljaisuus ennen uudelleen kynnistystä. Robert seisoi 3 askeleen PSS, ja onein kasvonsa kovin PLP kaikki punaisen SVt harmaaseen sekunnissa. HN puristi nyrkkiins niin, että rystyset kampelivat ja puristi hampaiden V-list. Luot itsesi. Hän ytin Honelle paperinippua toisessa kodessani ja vastasin hänteeni korottamatta. Katsotaanpa, kumpi kenetkin. Tuuli puhalsi hiljaa, ja katulampu sökni takana VL kuin HT ilmaisin. Tiesin, että pian koko J-riestelmä on ylmistetty V uudelleen. Muutin THNN kitontti yhteisään hiljaisuuden vuoksi, jotta koodi syntyisi tuulen res. Ei suurkaupungin Jimin SS. Minua kutsuttiin Aleksiksi. Olin 38 ja olin hiljainen IT-alan ammattilainen niin paljon, että naapurit usein unohtivat, että asuin siellä pysysti. Kotini oli pieni, mansardilla toimistoa varten, missä monitorit hehkuivat aamunkoittoon asti ja NDP-ihmis naputti tasaisesti kuin syrmennyntiin. Arvostin yksityisyyttä mahdollisuutta olla puhumatta PI-kausiin, uppoutuen datavirtaan. Robert ilmestyi kuukausi sen jälkeen, kun olin asettunut asumaan. HN osti 3 naapuritonttia, kaatoi tammia ja alkoi rakentaa betonia, perustuksia, uima-allasta. Rekat saapuivat 6 aamulla. Pora ja Iskepori juttelivat iltaan asti. HN seisoi tontin keskellä ja uusi puhelimeet rahasta. NR ajoista, siitä että kaikki tulee olemaan minun ja HN ennen pisti jopa kuulokkeeni. Aluksi itin melun huomioimatta. Laitoin kuulokkeet, join vahvaa peet. Sitten HN otti yhteisen kaivon haltuunsa. Asensi lukon ja kyltin. Yksityisomaisuus. Kun pyysin avainta, hän naurahti sijamaisten sanoluppan. Vesi ei kuulu vuokraasi, kaveri. Niin kaikki alkoi. Poeteest. Toinen osa ilmaantui, kun HN kasasi rakennusitteet suoraan aidalleni romumetallia. Sementtisken, raudoitusten petki. Vuori kasvoi joka viikko, haisi ruosteelta. Tuottavuuteni laski. Eurooppalainen asiakas alkoi esitti kysymyksiä HK-posteissaan, jotka oli merkitty urgent. Lopetin nukkumisen, ajattelin ei virheen korjausta vaan sit, kumpi isku sattuisi enemmän PHN vai maineeseen. Koputin HN ovelleen torstai-iltana, kun peli laskeutui betonilaatalle. KN avasi rypistyneen paidassa. Viskilasi koodes. Koneen takanaan vaimo istui sohvalla, uppoutuneena puhelimensa. Robert, siivotaanko roskat? Kysyin. KP taskuissa. KN sijamaisia sanoi katsomatta. TM on minun maani. Minulla on lupa. Hän ytti paperilappua, jossa oli HNR-leima. Valokuvasin sen. KN tuhahti ja paiskasi oven kiinni, melkein osuen nenään. Kuulin, kuinka HN kytki kameran summerin pelle tarkistaakseen, olinko älähtänyt. Älähdin, mutta kiitin herkin. Paluumattomuuden pisteeksi tuli TI, kun internetini katkesi. Kaapeli katkaistiin, kun asennettiin salaojitusta. Teimme virheen, Robert sanoi puhelimessa ivallinen SVNS. Liitin 3 TI-neuvotteluihin operaattorin kanssa, kaivamiseen maahan. Kun lopetin, hiest haisevana, HN seisoi ja katsoi koodet ristis, virne kasvoillaan. Nyt sinulla on kaapeli, ja minulla on kameroita. HN osoitti 4 kameraa, jotka oli suunnattu tontilleni. Nyt tiedät kuka oli luonani. Tunsin, kuinka lihakseni kiinnittyi kuin NNs virheen yhteydessä. TN ylitti kajat. Mutta hiljainen ei tarkoita heikkoa. Minä en kohdin pientään ja teen varmuuskopioita tärkeästi. Minulla oli drooni metsään puhuamista varten. NPIN laukaisin sen ei videota varten vaan tarkistaakseni, missä aja kulkee. Alhaalla in Robertin. KN seisoi aidalla ja ojensi kirjekuoren virallisesti pukeutuneelle miehelle. TN kokosi, he kootteli
Otin kuvan, mutta drooni osui oksaan. Robert kuuli surinan. KN tarttui haulikkoon, joka makasi aidalla, ja ampui. Drooni putosi 2 metrin VHN rajasta yhteiselle maalle. Robert astui ulos, mutta pystyi tolpalle. Ei honen aluettaan. KN hymyili. Avasi nyrkkinsä, jossa piti muistikorttia, ja murskasi sen korkokenkällä. Katsoin kiikarilla ikkunasta. -80 000 ja kaikki todisteet. Asteriski ensimmäinen vastaus asteriski seuraavana P.I. and Robert asensi toisen kameran. Ei tavallisen infrapunavalolla, joka paistoi ikkunaani YLL ja H. iritsi tyteeni. Teippasin ikkunan folioon. Mansardi muuttui punktieriksi. Asiakas kirjoitti. Moduuli valmis. Vastasin. Viittystys. KN vastasi. Perjantain mennessä irtisanonne. Sakko 15 000 euroa. Menin poliisille. Paikalle tuli alueen konstaapeli se sama, joka otti kirjekuoren Robertilta. HN kuunteli minua. Sanoi sitten hiljaa. Robert on merkittävä veronmaksaja. Teidän ei kannattaisi sekaantua. Jäähti. Ymmärsin. Viralliset valitukset ovat hyvyttömiä. Tarvitsen trumin, en totuutta. Istuin mansardissa. Kine SS, vain monitorit hehkuivat. Avoin kansion droonin palautetuista ruuduista siellä ei ollut itse kuvaa, vaan rakennuksen geolokaatio. Niin suovutus tapahtui. Ajattelin. Asteriski muutin, jotta en olisi osa likaisia pelejä. Ja nyt kaivaudun vieraan roskissa. Varastan dataa. Robert on muuttanut minut itseni kaltaiseksi. Jos voitan huoneen metodeillaan, kuka silloin voitti asteriski siirsin kursorin roskakorille. Siihen hetkeen tuli viesti asiakkaalta. Viimeinen varoitus. Suljin kansion. En poistanut. Minulla ei ollut valintaa. Alkoivat YTLTP-rinteessä. L9 digitaalisesta arkistosta kiinteistökartan vuodelta 1995. Siinä näkyi. Taksimetri Robertin airasta yhteistä maata, virkistysaluetta. Ei ollut huoneen maansa. Luvat oli vedennetty PIMRT edesi T-tuntin rekisterinti. Tulostin kartat mittakaavassa. Vertasin allekirjoituksia Photoshopissa. Mutta Henriksen pystyi todistamaan vain yhdellä tavalla. L1NLL, alkuperäinen. Menin Robertin aidan viereiseen roskakasaan. Kaivelin sel hansikkaa kodes huomenna iltana, kunnes älysin. Huoneen lupahakemuksensa tulosten, koosin kirjoitettuina luonnoksineen. Siitä en pyi. Kuinka hän korjasi PIVNR, pyyhki allekirjoituksen. Paperi haisi honeen savukkeeltaan. Valokuvasin sen makrotilassa. Tallensin. Sitten älysin virkamiehen vaimon Instagramista valokuvan hotellista. Geolokaatio TSNC Robertin uimallaskuvaan. He lomailivat yhdessä viikolla ennen luvan myöntämistä. Tallensin kaappaukset. Kirjoitan. Laitoin kaiken kansioon todisteet. Komitean jäsenet alkoivat kuistutella. Vanha insinööri otti lasit pois. Vain mukaan, jos tontti on anastettu, rakennukset on purettava. Robert hyppäsi yltäs, mutta silloin huoneen puhelineensa soi. Hän katsoi äänytti ja punastui. Äänytti sen puheenjohtajalle. TM on Vladimir Ivanovits hallinnosta. Hän vahvistaa. Painoi kaiutinta. Kuulokkeesta kuului niin. Robert, olen kokouksessa. Soita Henning. Sali ihmettyi. Otin viimeisen paperin. Se ei ollut kaappaus, vaan viestinvaihdon tuloste, jonka älysin roskista. Onko asianajajallasi TM:n kirjeen kopio? Kysyin. Paperissa luki. Vuoria, raha kirjekuoressa. Dokumentit laadimme Henning. PIVNRTI mennen kohtaamista droonin kanssa. T1 kirjaapit nyt komitean, niin sen lopetti kirjoittamisen. Joku takana sanoi hiljaa, Nick Paskiainen. Se oli insinöörin Nick, jonka Robert oli syyttänyt kateudesta. Kokous päättyi tunnin kuluttua. Robert lähti ensimmäisen, ovi paiskautui niin, että lasit helistyttein.
Viikon kuluttua tuli pyyntö maankäyttökomiteasta. Rakennusta pysytettiin. Kuukauden kuluttua hän äänsi aidan purkamisesta. 2 kuluttua Robert julistettiin etsintäkuulutetuksi. Poliisi takavarikoi palvelin. Kuulin siitä uutisista kyllä keskustelussa. Istuin mansardessa, ikkuna auki. Linnut palasivat. Kello kilisi. Mutta en tuntenutkaan voittoa vaan tyhjyyttä. Asiakas kirjoitti. Sopimus irtisanottu. Sakko perutaan. Vastasin. Selb. Kuistilla oli korillinen omenoita naapureilta. Otin 1, puraisin. Se oli hapan. S.in loppuun siemenelle asti. Kuukauden kuluttua Robertin talo laitettiin myyntiin. Uusi omistaja, hiljainen silmänlasipinen mies, tuli luokseni. Hänin valokuvasi ilmoitustaululla. Voinko ottaa sen alas? En pidä siitä, kun naapurit sekaantuvat asioihin. Katsoin HND-huoneen puhtaita kenkiään. Uutta kameraa huoneen aidallaan. Antaa olla, sanoin. HND koko chia äänesti. Suljin ikkunan. Veroin verhot. Istuin monitorien reen, jotka hehkuivat kuten ennenkin. Mutta nyt tiesin. Hiljaisuus ei ole heikkoutta. Se on odotustina. Ja riitin järjestelmän päälle.